Moikkelis koikkelis juuri sinulle siellä, juuri sinulle. Ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Jos kontsa kiinnostaa, niin muistapa laittaa kanava tilaukseen. Ja erittäin mukavaa lauantaipäivää, lämmintä sellaista kaikille. Onneksi hivenen tuuleksi, niin ei nyt palaa tänne kumminkaan, mutta kyllä täällä varmaan on semmonen parikin tää astetta niinku plussan puolella. Ei oo miinusta. Negatiivista. Joo. Tämäpäs alkoi hyvin. Otto 2. Oikein mukavaa lauantaipäivää kaikille. Lämmintä sellaista. Toivottavasti on mukava lauantai muillakin. Pilviä on jonkun verran ja tuuleksi onneksi, niin ei ihan kärtsäile tänne kumminkaan. Kyllähän siellä ystävämme, toverimme Arskakin pilkistelee. Mutta oikeasti hyvä vaan, että tuulee ainakin, niin ei niin mahdottoman kuuma sitten kumminkaan ole. Juu, pizzatestiä olisi. Mä oon sille miettinyt, että kyllä nyt muutamia kertoja kuukaudessa voi pizzankin syödä aina. Mut ei todellakaan niinku ennen. Muistelkaapas vuosia takaperin, mitenkä meikäläinenkin ihan joka päivä oli jossain Heseessä tai Mäkkärillä tai pizzaa, kebabia, makkaraperunoita. Nyt multa tulis oksennus, hyi ette kun mä mietinkin. No thank you. Siinä on, kuulkaapas, herkkujen herkkua. Tämä on sellainen pizza kuin Green Day. Nyt täytyy luntata. Odottakaapa hetkinen. En taida leikata edes pois aitoa tupettamista. Puhelimessa on ylhäällä täytteet. Joo, Green Day. Tässä on ananasta, punasipulia. Jumalisti. En huomannut, just meni pyörälle joku tästä ohi. Niin ei varmaan kattonut ollenkaan. Meikäläinen tällä. No onneksi katsoin puhelimeen myöskin, niin kuvittelin tietenkin, että puhelimeen puhun, eikä tälle kameralle puhutte. Ei jumalisti. No. Ei, pidetään tämä meidän tietona vaan. Sattuuhan sitä varmaan vakavempiakin juttuja. Elikkä Green Day. Ananasta, punasipulia, tuoretta paprikaa ja äyräjyystöä. Kyllä. Täällä muuten tuulee ihan oikeesti jonkun verran. Meinaa lähtee lippis päästä. Täytyypä kääntää toisin päin. Olen paljon rankemman näköinenkin tietenkin. Testailemaan Green Day kiekkoa. Plussaa heti siitä, että on valmiiksi slaissattu. Ei tarvitse itse ruveta repimään. Siitäpäs maistelemaan. Nyt onkin hyvä olla, kun lippis on väärin päin. Ei tarvitse pelätä, että lentää tuonne järveen. No ei se järveen kyllä lennä, kun tuolta päin tulee tänne päin, mutta kumminkin. Aurajuustoa on sopivasti, ei liikaa. Ja niin sanotusti ennen vanhaan, niin Kalehan olisi ottanut
kebappia, salamia, ehkä jopa pekonia. Hyi että, siis oikeesti mä oksana kun mietinkin semmoista rasva kautta suolamäärää, läjää, kasaa. Hyi saa. Kyllä sitä täytyy vähän ajatella, mitä sitä syö. Itsekin kyllä olen todellakin syyllistynyt aika monenkin vuoden ajan siihen syyllistyin. Että tuli kyllä kaiken maailman rasvaa ja suolaa vedettyä naamioon, mutta onneksi parempi myöhään kuin ei milloinkaan havahtua, että ei se niin voi jatkua läpi elämän. Tai voi jatkua, mutta se elämä voi jäädä hyvin lyhyeksi, jos jatkaa tuommoisella linjalla. Eli kannattaa kyllä, suosittelen muillekin katsomaan hieman ja miettimään, että mitä syö ja milloin syö ja minkä verran syö. Mutta onhan tämä. Todella hyvän makuista. Siis miettikää, tässä ei ole niin sanotusti lihaa ollenkaan. Ananasta, tuore paprikaa, punasipulia, aurajuustoa. Et lihaa ei ole kanaa eikä mitään possunlihaa eikä naudanlihaa, mutta siltikin todella hyvä pizza. Eikä tule semmonen, tiedättekö, oikein älyttömän ähky ja semmonen suussa semmonen rasva oikein vello ja lillu ja hyi että. Ja mullakin nyt tässä, mä oon varmaan semmosen kolmisen kuukautta varmaan. Niin on ollut, siis ruokavalio on täysin muuttunut. Ei todellakaan ole semmoista niinku ennen. Niin mulla siltikään ei oo... Aha, autolla menee joku. No niin, paluu entiseen. Hän loi jo semmosia kummaksuvia katseita, että mitä siellä tehdään. Terve vaan sullekin. Niin, mihinkähän minä nyt jäi? Niin, mulla on semmonen kolmisen kuukautta varmaan, että en oo syönyt, siis todella, on pitempäänkin. Kun, siis pitempikin aika siitä, kun muutin ruokavaliotani ja vähän rupesin katsomaan ja miettimään, että mitä syön, milloin syön ja minkä verran syön. Niin paino ei ole siltikään tipahtanut, kun ehkä semmoisen joku... Mulla oli kuin 115, olisiko nyt 110 suurin piirtein, 108-910, jotain semmoista. Mutta siis semmonen ylimääräinen suola, nestepöhö, turvotus on lähtenyt pois. Paljon mukavampi on olla. Jaksaa kävellä. Ei ole koko ajan semmonen, niinku suoraan sanottuna, piip-olo. Et lämmin suositus muillekin. Ei pakko ole ja väkisin itseään ihan älyttömän huonon ja rapaa kuntoon ja huonon jamaan ihan syömällä pistää ja juomalla. Mukavempihan täällä on pitempään potkia tällä pallolla, kun ei aiheuta itselleen mitään ylimääräistä vaivaa ja ongelmaa. Mutta tiedättekö mitä? Green Dayle 4/5. Jalmareitten kanssa olisi femma. Eikä ole minkäänlaista lihaa. Ai. Kyllä on. Todella hyvä pizza.
Ai niin, täytyy käydä toi limppari hakemassa autosta. Mulla on Pepsi Maxia. Pepsi Maxia siellä puteli, niin saa huuhella alas sitten. Sieltä tulee muuta ihmisiä nyt tähän, näin täytyy lopettaa. Juu, mut hei, oikein mukavaa lauantai jatkoa kaikille ja käykää lenkillä. Ajelkaa sähköpotkulaudoilla, mopoilla, autoilla, moottoripyörillä, kesää on mukavaa aikaa. Oi, että sitä tulee paljon ihmisiä tänne päin, jotain lomalaisia varmaankin. Kauhea apua, ihmispelko 80 vauhdissa. Mitä minä teen? Menenkö minä järveen sukeltamaan? Joo. Mutta tosissaan, lenkilläkin on tullut käytyä, niin eipä enää kuulkaas hengestytä. Semmoinen 3-4 kilometrin lenkkiäkin on tehnyt, niin ei mitään vaikeuksia. Ennen rupesi puuskututtamaan ja 0,5 kilometriä, niin... Noniin, näihin kuin tunnelmiin. Mukavaa lauantain jatkoa kaikille. Ai niin, pelit on mennyt ok. Sanotaan näin, ei mitään elämää mullistavaa, mutta muuan pinkit on pärähtänyt ja... Hairollinkin pelit meni hyvin 3:n betsillä, mitä tuli sieltä vähän päälle 2 000 ja joo, nyt ne lähti käväilemään tänne päin. Ja kyllä tämä kuukaus on ihan okosti plussalla. Tiedoksi vaan kaikille kyselijöille täällä tuulle, niin pirusti, että mun pitää huutaa morjentees.